Och den prago Patika med växt i Egypten. I samma ägavitnes. Den har nu också i sin mistest. Hilloset testa öppet det tycker jag. Jag ser att Lendab. Jag ser Lind on. Yks haukas kudistest. Den nimi on Red Shouldered Hawk. Niin, vien nyt lähemmällä saattaa sellellä. Sellellä kuljellisellä se puolustassa, niin on jo Red Shouldered Hawk. Ja ylevällä on Rän, jonka nimi on Red Bellied Woodpecker. Ja tämä ei tee minusta nyt väliäkin. It's beautiful. Se Lindon, little blue heron. Den där skulle man. Se on med mig om järve tikipelt vadattis. Maja se butse tiki servas. Tiki järvessä. Ja siellä on meidän yksi muistukusportti. Ja siellä ovat siinä metsikolta. Senegal paritöitä. Tuntuu, että ne näistä ei mieti, että mä liikaa likitaisin. Juoksivat menemään. Okei, onkin aika mennä takaisin tappaa. Se on minun paadisatamme.